Päivää, saaks vähän häiritä? Mitä asia koskee? Asia koskee Etykkiä. Mikä Etykki on? Etykki. Le grand sommet continental d'Helsinki, la conférence du siècle. That's quite nice. Kaikki eivät suinkaan ole vakuuttuneita siitä, että täällä allekirjoitettava turvallisuuskonferenssin asiakirja muuttaisi välittömästi valtioiden välisen käyttäytymisen. My problem with the European Security Conference is if the substance bores me to death. Zum ersten Mal in der Geschichte dieses Jahrhunderts die höchsten Vertreter von 8 sozialistischen und 27 kapitalistischen Staaten zu einer bisher einzigartigen Konferenz in Helsinki versammelt. I'm sick and tired of endless delays in bringing the conference to a close. General Secretary Brezhnev regards this as the climax of his career. Cette conférence sans précédent dans l'histoire mondiale. Coming soon to cinemas in Germany.